pikku shokki tulisi harjoituksissa, kun Häkkinen tulisi maali suoraan lohia. A ei ajaminen, mutta B ei kyllä laitteetkaan riittänyt alkuunkaan. Se oli pikku shokki, niin kun paluu sieltä vaalisesti tuntiin yleistä sekaan. Aika tylysti tuli proppuun. Tämä piti ajaa sillä, niillä reunuksilla sillä aalisessa. Haapalaisen Olli on nyt meillä vieraana tänään ja katsotaan, ketä me saadaan piinaamaan tuota Ollia. Yritetään Ollista nytkin kaikki nyt esille sitten, että sut riisutaan täysin alasti tuo kuvan havainnollisesti. No se on hyvä, että mä oon takkohoidossa, tässä on kiva lämmin. Niin. Joo, siis nyt me saadaan tietää susta vähän enemmän. Mä yritin etsiä tuota netistä, mutta sä et ole sinne hirveästi laittanut. Sieltä löytyy jonkun verran kuvia, me voidaan katsoa. Ja sä oot joku Mika Salonkin, sä oot uhrauduit Mika Salolle jossain kisassa. Turun Samonen se oli. Joo, no siis se oli semmoinen, kun Mika ajoi me silloin 2004, meillä oli kaksi Audia, Mika tuli ajaa Ahvenistolle ja Mika otti sitten harjoituslähdön siinä ja perjantaina. Mä kysyin, että miten se onnistui, se lähti niin hyvin, että puriristo lähti Ruotsistakin osia ja joku vaihdelaatikko tai voimasiro osa hajosi ja mun autosta otettiin sitten sillä aika jo laatikko, kun Hollywood-osasto oli kuitenkin ajamassa. Niin. Joo, se pitää homma hoitua. Joo. Siis oli treeneissäkin. Mikalle löytiin uutta pyörää ja sitten Mikalta otettiin pois, niin mä sain ajaa niillä. Sä oot reilu peli. Ollihan on kanssa, sä oot aloittanut joskus 80-luvulla. 80 syksyllä me ostettiin semmoinen tosi hieno ikivanha chippi, jossa oli 4.9 kullokki ja ajettiin joku ehkä 5 kertaa siinä Penskissä. Ja sitten faija joulupukki toi käytetty Finkartin ja uuden partneri, kun olisi pitänyt olla toistepäin, että uusi Finkartti ja käytetty partneri. Ja 81 sillä aloitettiin ajaa. Okei. Eka kisa Lahdessa, se oli... Meillä on pitkään faijan kanssa ollut siitä kinastelua, että aikaajosta se oli fantastisen hyvä. Mun mielestä mä olin sekunti hitaampi kuin toisiksi taisi aikaajossa ja faijan mielestä 2 sekuntia. Mutta me tultiin aamulla sinne ja 5 minuutin harjoitus kahden kerroksen aikana. Mä en edes muistanut, mihin rata menee siinä. Ja mä sitten kun 12 autoa oli mä sitten 5 siinä kisassa. Ja, että ihan viimeinen koppi, mihin mutkat menee. Ja seuraavan päivän ajettiin tuolla Laajavuoren parkkipaikalla, oli 28 autoa, mä olin toinen, että ruotsalaisen Jaska voitte, mä olin toinen. Okei. Ja tää oli, mitä sanot vuosi, 80? 81. 81 aloitit. Se 80, niin kuin, aloititte 81 alkoi kisat heti. 81, 80 syksyllä käytiin ihan muutama kerta, niin kuin pöydässä just tämän valmi tuli. Että... Ja pidettä sitten kerhokisoisia. Oliko se mitään? Ei mitään kisoja, kun ihan vaan muutama kerta käytiin kokeilemaan. Niin, ja vauhti oli heti hyvä, niin heti kisoihin sitten. Joo, no se oli seuraavan keväänä ja aalisessiin vedettiin ja en muista ihan hirveän tarkkaan, että Kuopiossa muistan, että tuli toinen, kun Lahokosken Henkka voitti sen ja jaksaa sitä muistuttaa, että kuinka mä oon hänelle siellä ja sitten sain kuvakin siitä palkintopallista, mutta mä aina Henkalle muistutan, että se olikin se painoikin se, missä sä olit edellä.
Okei, mutta se olikin näistä, eikö se ollut Lahokoskesta vähän hitaampi kuski tämä Henkka, että Samihan oli joo, vanhempi oli, joo. Vanhempi oli hitaampi, että se rupesi kauppiaaksi. No, se rupesi kauppiaaksi ja se oli sitten hyvä tosiaan Aalisen, siis syksyllä sai pisteet sitten täyteen ja lähti helvetillisenä päällikkönä yleisenkin saa lavintoon ja pikku shokki tulisi harjoituksissa, kun Häkkinen tulisi maalin suoraan lohje. A ei ajaminen, mutta B ei kyllä laitteetkaan riittänyt alkuunkaan, että se oli pikku shokki, niin kun paluu sieltä, kun Aalise sitten tulti yleistä sekaan, että aika tylysti tuli propaganda. Piti ajaa sillä, niillä reunuksilla, sillä A-lisenssillä. Joo, valkoiset reunukset oli ja 101 taisi olla numero mulla vielä, jos mä oikein muistan. Että... Mutta oliko siinä joku kilpailumäärä vai pitikö sijoittua jotenkin vai aikamäärä? Mä en muista, miten se siis oli. Joku pistesysteemi siinä oli, mä en muista, miten se meni. Nousupisteet kerättiin ja en muista sen tarkemmin, mutta se oli tosiaan, että sieltä niinku Alisesi kärkijätkästä niinku tultiin hirveällä itseluottamuksella sitten joku... 24 tai 28 olikin sitten yleisössä, että pikku herätys tuli sille, että ei tämä nyt ihan niin helppoa ollutkaan. Joo, tuosta valkoisesta rantuista tuli vielä, että silloin kun mä aloittelin, niin se oli niin kuin, silloin oli sääntö, että oli 4 kisaa piti ajaa niillä valkoisilla reunuksilla, ja sitten se varmaan muuttui, ja siellähän kato muuttui, kun sitten rupesi jengiä tulemaan siihen 80-luvullahan, se rupesi kasvaa, kun ratoi tuli, niin sehän oli huimaa se 80-90-luvun sitten, toi niin kuin harrastajamääriltään. No jos miettii, että minulla oli A-lisenssi numero 101, että nyt on täytynyt olla aika paljon. Joo, ja kyllä se oli huima. Sä olet ajanut myös Tepon kanssa, eikö? Ajatteko te Pasin kanssa yhdessä? Tepon kanssa ainakin oli. No ollaan Pasin kanssa Nordikki ajettu. No, ja joku A-kisakin ajetti A-alla. Joo. Mä muistan, niin kuin, että mun mielestä mä olin keskimäärin ehkä vähän edellä, mutta sitten taas Göteborgissa oli EM-karsinnat vai mikä oli. Pasi meni ihan miljoonaa, kun oli... Okei, Dappi. Oliko Leffe Larssonin tekemät tapit? Joo, se oli just se. Okei. No ei mitkään turhat vehkeet ollut. Mutta miten sä pärjäsit sitten, sä ajoit Österholmin Innan kanssa ja Roppe Koistelun kanssa? Sen verran mennään vielä. Eikö me pääsi ajettu Ösveringin 2 tunnin kisakin sun auto Nordicissa? Joo, tai siis no ei kovin paljon ajettu, mutta oltiin kisoissa mukana kuitenkin. Joo. Samalla autolla, joo. Joo. Minä vuonna? 84 varmaan ollut. Joo, no, mä olin... kuitenkin, joo. Oltiin me samoihin aikoihin Ösve 2 tunnin ja kertaakaan. Palennuksen no. Timpan kanssa mä yhden kerran ja sitten no, ruottalaisten kanssa. Me oltiin Nordicissa ja vettä tuli niin pirusti, oli kylmä kuin mikä. Yleensä joo, siihen aikaan. Se oli aina sadekisat silloin, joo, mä muistan. Joo. Pieni rata ja maine oli kova ja rata oli yllättävän pieni. No en tiedä, ajaisiko kukaan enää semmoista rataa A-luokan vehkeellä. Mä luulen, että ei enää suotuisi ajamaan. Ei. Se oli legendaarinen. En ajaisi varmaan minillekään. Kerkesitte sitten ajaa, ette te kerennyt ja Keimolan kestävyysajo, ette kerennyt. Se oli aika hieno. Ei, tai siis mun urahan alkoi 5 vanhana Keimolassa, siis loisteliaasti vuokra-autolla. Olisiko sitten ollut 74-75 jotain silloin, ja se kesti 3 mutkaa, ja meni nurmikolle ja tuli itku ja sitten 5 vuotta myöhemmin yritettiin uudestaan. Okei. Mutta varmasti oli tosi fantastinen 3 mutkaa, mitä mä ajoin. Et nostanut? Niinkö? Ei, mutta todennäköisesti sitä ei ole pirun hiljaa ja sittenkin meni ulos. Okei, hyvä. No teillä on yhteistä historiaa kanssa sitten jonkun verran jo. Ja me ei ole Ollin kanssa eikä Pasin kanssa ajattu samassa luokassa. Mä kerkisin no, aina karkuun. Me ollaan nuoria pojakoltia sisuun verrattuna. Se joo, mä oon vanha pappa kato. Ei, siis se oli kato, silloin, kun mekin ajettiin, en mä Pasin puolesta puhut omasta puolesta, kun partnerilla vedettiin ja Finkartilla, niin siellä oli kato, isoja poikia ihailtiin, kun oli Sami Benzaala ja Koirasen Jarkka ja Luhtasen Tomppaa ja kumppaneita, kun Aata veti, Turusen Vesa, ketä niitä ne olikaan sitten siellä, Karhu Arskaa ja... Joo. Joo. Tai joitte silloin Aala ja Liimarenkaalle, me ihmeteltiin, mitä isot pojat tekee. Joo. Ja tehtiin sarviksen ämpäristä kylkiliiveen saakeli, kun kyljet ei tahtonut kestää. No. Mutta silloin oli ämpäri kunnon kama, ei niistä nykyään saisi mitään enää niistäkään. Ne oli kunnon paksua tavaraa, nythän on semmoista ohkaisia lirmuja, ettei niitä mitään. Me mentiin Junnu MM:iin 84 lavalle ja ei ollut mitään ämpäristä tehty ekana päivänä. Ja tokana päivänä tehtiin, oli vähän myöhäistä. No. Aivan romuna kyljet. Ei Karlaiselle ei paljon tarvinnut kylkiliiveä. Ja te ette elänyt sitä aikaa, kun me tuli nämä superrenkaat silloin
silloin 78-79, kun siitäkin käytiin aika muista kädenvääntöä, joka tokuu. Sitten oli kova, mä muistan, mulla oli jossain se kirjelmäkin vielä, kun Faija ja Keimolan kerron kaverit laittoi, että tulee kalliiksi, ja tiedätkö, että pitäisi, kustannukset nousee niin paljon. Ja sitten me oltiin ihmeessä jätkät, kato, kun vedettiin kahvailla niin kuin periaatteessa silloin, niin kuin muistat Sunstorin Mikko, jos olette nähnyt niitä ja niitä kuvanoja kuvia, niin ne kesti ne renkaan niin kuin isät pojalle tyyliin, ne karlaiset, mutta ei ne pitänyt mitään. Sitä ajettiin niin kuin ralliauto ennen vanhaa, siis kauhean sladissa, ja ralliauto on nykyäänkään. Mutta siihen aikaan vedettiin, koska ei se kääntynyt muuten mihinkään. Et se oli ihan hyvä, mitenpä se runko vaan oli säädetty, niin kun se oli pakko, kun kahvailla ajoi, niin ei se aitanut, vaikka oli vähän pienen rungon säädetty. Mutta just niistä karlisen renkaista jäänyt mieleen, kun ne oli semmoiset, että jälkikäteen tietenkin kuului, että kovat jätkät sorvas niitä. Joo. Suoraan, mutta mekin tarvittiin nuurikilla vetää, kun ei mulla ollut semmoisia loppuajettuja renkaita, ei ollut, vaan oli uudet ja ne ei pitänyt mitään, sitten niillä haettiin koko kesä. Mm. Niin mä muistan, että Veijalaisen Tompalla oli semmoiset puolikuntoiset, ja sitten aina laittoi kisan ne huonot, niin se antoi mulle ne puolikuntoiset, että mä ajoin kisat niille, että kulutettiin niitä sille sopivaksi. Se on oikein niin. Joo, kyllä, mä muistan joo, kyllä aina jarkkaan, ja niin, kerro vaapasi. Kyllä niitä sorvattiin silloin, tästä puhuttiin Sampan kanssa silloin, kun tehtiin sitä mun jaksoa, ja sitten muistatko Olli sitä, kun etittiin, karlaissi oli silleen, että se oli se paisto tai se liima tai se sauma oli niin kuin renkaan myötäisesti tai sitten oli toinen vaihtoehto, että se oli silleen niin kuin poikittain. Ja ne vanhat, missä se oli silleen poikittain, niin niitä yritettiin etsiä sitten kaiken maailman roskikset ja kaikki kierreltiin ja et näytti, että ne oli vähän niin kuin melkein jo, että näähän lähtee irti. Mutta niitä vanhempia etittiin sitten joka paikassa. Meillä oli sen verran amatööritouhu, että me vaan vedettiin mitä oli. Että, niin kuin, et silloin mulla niin kuin kalusto oli, kun mainin, silloin Häkkiseltä ostettiin Finkart partneri, ja se oli helmetin hyvä se partneri sitten, kun ne meni Nordickiin. Mutta et siitä eteenpäin, niin Jönniltä ostettiin, kun muut ne vaihtoivat johonkin niin jotain vanhoja parilloja, ja millä me ajettiin, niin että ei meillä laitteita sitten. Lapinlahde kärkkäi sieltä semmoisia moottoreita 86, mä ajattelin, millä Ben Saala oli ajanut joskus 80-luvun alussa, että oli ollut niin silloin ihan... Niin se joku osti sen mun PM-koneen Parillan 23. Kärkkäi, se oli mulla sitten 86, se oli Lappeenrannassa hiton nopea, mutta ei siinä alapaukku ollut yhtään, se oli yläkierros, se oli semmoinen nopealla radalla tosi hyvä moottori, mutta olihan se aika vanha jo silloin 86. No oli vähän, se oli joo. Oli, ja se oli semmoinen kone, mitä piti sitä kampuraa aina avata lauantai-illalla, että sunnuntain kulki vielä. Että mä muistan sen, kun mä sain Pirkolan Pekan, kun mä kävin sen kierroksen, mä palasin niin sanotusti kotiin Iamen. Mä ajoin Pekun vehkeellä, sitten mä käyn Dapilla, sitten mä ajoin PSR-llä ja Sondekartilla ja Alkartilla. Sitten mä tulin takaisin kotiin, niin Peku antoi mulle koneen, niin se oli semmoinen pahvilaatikko, se oli kaikki osat. Ja siitä sitten kasattiin kone, niin se oli mun kaikkein paras kone silloin. Jos oli Lappeenrannassa vielä 86 hyvä, mutta esimerkiksi Lahdessa, missä tarvitaan alalähtöä, niin ei se siellä enää. Niin kuin. Mutta Lappeenrannassa, muistaakseni, oli jonkun, silloin se salpausseika kuppi taisi olla tai jotain tämmöistä. Niin. Tai joku, se oli kuitenkin, että Lahdessa ei ihan kerennyt, mutta mun mielestä olin toinen siellä Aassa sitten, että toi Timosen Marko voitti. Ja siellä, niin kuin, että se meni niin kuin, hyvin se moottori silloin. Joo, se oli hyvä kone. Se oli hyvä kone, semmoinen itsekin tykkäsi. Siitä oli mun muitakin, mutta se oli se paras kone mulla sit, niin kuin Parillosta. Ja Dapithan oli hyvin ja tuli se vielä, että Hyvärisen Petteri taisi ostaa. Muistatko ne Petteri, muistatte vielä ajaa vieläkin Kotkan poika. Ne osti mun muistaakseni Dapit silloin pari kappaletta. Se kävi hakemassa. Pitää Petterikin ottaa joskus mukaan ohjelmaa, niin saadaan vähän juttua sieltä. Meitä on muistaa ennen kaikki. Moottorit oli aina niinku semmoisia, mitä muut oli vaihto uudempia parempi, niin me jätiin semmoisilla niinku. Ja sitten ihan meidän duunas. Kuka duunasi? Itse duunasi sitten. Faija itse opetteli, okay. Ja sitten Nordicissa, kun tuli lyhytiskuset koneet, kun ei ollut Faijalla ilmeisesti fyrkkaa, niin ne Pekun kanssa teki pitkäiskusesta itse lyhytiskuset, laittoi kampura sinne ja joo. Ne oli ihan hyviä, kunnes pääsi kerran kokeilemaan semmoista tehtaan lyhytiskusta, se oli 70 nopeampi, mutta ei siis mitään iso ero ollut. Ei niistä mitään eroja ollut kyllä. Paussun Tonin lyhytiskusta, ne tuli just sinä vuonna ne mustakantiset Nordicin ja parilaita, se oli ihan älyttömän nopea. Niin kuin. Mulla oli lainassa maaottelussa Göteborgissa.
mutta niin kuin, se oli sitä aikaa. Joo, no tuosta vielä sen verran tuohon, niistä renkaista vielä sanoin, että silloin tuli, niin mä muistan, kun nämä rungot oli aika letkuja, niin mä muistan, kun ruvettiin ehkä kahdella pyörällä, sitten kun tuli kun keimolaakin vielä kierrettiin, niin pikkasen hirvitti, kun oli perkele kahdella pyörällä auto koko ajan, kun se oli ihan hirveä pitonisrenkais, 4,5 takarenkais, tiedätkö? Mm-hmm. Että se oli vähän muuttu systeemit ja tuommoisen, mutta sitten sinne tuli. Mutta täytyy jostain etsiä se kirje vielä, mä muistan, mulla on se jossain tallella se kirjelmä, koska mä muistan, että se oli Salon Seppo ja olisiko sun Kale ja Faija, kun kirjoitti sitten AKK tietysti kirjelmää. Et silloin kun mä ajettiin, no Nordikin laitti Karlaisella, joka ei todellakaan ole kovaa, ja sitten Suomessa kun ajettiin Aata, silloin vedettiin siellä kovalla brikkarilla jo. Mm-hmm. Että me ei Suomessa ajettu liimarenkaan, mutta Lemassin junnoimamissa oli semmoinen, että niin kuin siinä keskellä on semmoinen vasuri, kun mulla on pitkä selkä, niin siihen aikaan oli maksimileveys 132 takapäässä, niin mulla mennäisi kaatua auto, että siitä ei tullut mitään. Me lyötiin se kylmänraalisti 138 takapää, että se pysyy maassa. Että ei muuten, jos voinut ajaksi, olisi kaatunut joka kerta, vaikka kun yritti varmasti tulla. Että... Joo, sullakin sitä vipuvartta sitten oli, kato. No kun mulla on lyhyet jalat ja pitkä selkä, niin se oli vähän huono yhdistelmä. Hän niin kuin pikajuoksija, niin kuin minäkin. Rovaa 166 senttiä vai 167 senttiä pitkä maasta 82, ja silloin vähän pidemmät jalat kuin mulla. No, ei se, no, mutta ei se mitään, kun on ranteet kunnossa, niillä jaloilla ajeta. Täytyy se yrittäisi oikein sen polkimään. Hyvä. No miten sä sitten ajot, sä vetit sitten niin kuin kansainvälisikin luokkiin kyllä, ja vedit se pitkään. Mitä sä menestyt niissä sitten? Ei, mä ajettiin niin kuin Lavalli ja Lemassin junnu-MM, että me oltiin ihan turisteina siellä. Siis sillä lailla, että me haettiin Pekulta joku vaihdossa tullut runko ja vuokralle tai lainaksen muista ja jotain moottoreita. Ja Lavallissa se moottori oli ihan kohtuu hyvä, mutta kun ongelma on, että jonkun palauttama runko, niin se kesti kaksi kierroksen tai kaksi aina suoraan, että se oli umpisolmus, kun se oli niin löysä ja vanha, että joku yksittäinen erä, mä saattaisi olla kolmas. Mä johdin, siellä oli englantilainen lähtötapa, niin mä lähdin kolmantena ja pitkään johdin. Ja sitten tuli joku Sakemanni ohi ja jotenkin sen perässä pystyi roikkumaan. Sitten tuli Häkkinen molemmista ohi, niin Sakemanni pystyi roikkumaan taas sen perässä, mutta mä putosin sitten. Kun se ongelma on, että siellä Lavallissa on kaksi mutkaa vasempaa ja loput oikealle. Se ei kääntynyt oikealle aina kahden kerroksen jälkeen. Se oli vähän haasteellinen. Se oli niin vanha löytyä. Ja Lemassissa oli sitten oma uusi runko, mutta siellä taas ne moottorit, mitä Pekulta saatiin, niin ei niillä tehnyt mitään. Niin kuin. No, me oltiin ihan niin kuin, ne oli lomamatkoja käytännössä, että ne vehkeet siihen aikaan, niin ne erot oli niin valtavia sitten. Että... Mutta ajot sä niin kuin Pirkolan vehkeellä koko ajan sitten, että sä niin kuin parilla jamevehkeellä, että sä pidit siihen, sä et käynyt kokeilemassa. Finkart Partner ja sitten Finkart Parilla ja sitten Birel Parilla. Joo. No ei se hyvä valinta sinänsä, että ei se mikään huonot vehkeet ollut. Mutta tehtaan vehkeet vaan olisi pitänyt saada sitten. Ne oli... Joo, eikä ne meidän budjetilla, kun hyvä, että ostettiin niitä muiden vanhoja vehkeitä aina, niin ei mitään paljon tehtaan vehkeistä ollut puhetta, mutta eihän me maailmalla ajettukaan niin kuin käytännössä ollenkaan. Nämä kaksi lomareissua tehtiin sitten. Niin kuin... Okei. Okay. Lavalliin mentiin henkilöautolla ja asuntovaunulla ja sitten jollain pienellä pakulla mentiin Lemassiin, mutta siinä ne olikin sitten. Joo. No mites, ja tuossa silloin siihen aikaan oli noin rengaskuluthan oli aika kovat sitten, että onneksi tuli sitten vähän rajoituksia. Ja toi nuurikki oli ihan hyvä siinä, että se ajettiin kovin renkaan, että se oli halpaa. Joo. Tämä on niin superrenkaan, niin mä muistan, kun meidän aikana niin oli semmoiset, että ei ollut mitään sääntöä, että sä sait vaikka joka erää heittää uudet renkaat. Että se oli ihan karmea toisessa vaiheessa. Meillä oli siis sillä tavalla, mä muistan silloin, se oli varmaan just sitä aikaa, kun Faija oli itse tehnyt niitä Pekun kanssa niitä moottoreita lyhytiskuseksi, niin 14 kisaa erää keskeytettiin putkeen, josta suuri osa oli moottoririkkoihin. Ai sulle ei käynyt niin kuin meillä kävi sitten, että mä rupesin duunaan, kun mä kyllästin, kun Faijahan teki meillä kanssa ensin ja sitten se rupesi tekemään muille ja sitten kun mun rupesi käymään niin, että se teki mun aamuajasta mun vehkeitä, niin aina laukesi, niin mä ajattelin, että nyt on perkele pakko tehdä jotain, että pakko rupeaa itse tekemään, niin saa mieleen sen, jos mennään päästä kisoja maaliin. Siitä se sitten alkoi muun tekemistä. Ei, me oltiin semmoinen aitoja harrastelijoita. Niin. Mutta sitten mennään me sitten vähän eteenpäin. Se on kartingin saatit, niinku, mutta sitten siirryt isoihin autoihin. Sä tulit mukana sieltä peräs muistaakseni Fordeihin. Joo, no siis oli hauska juttu siis sillä tavalla, että
että mä olin vaihto-oppilaan Jenkeissä ja Faija pisti vain joku viesti, koska siihen aikaan paljon soiteltu vaan kirjeen kirjoitti, että kiinnostaisiko mua ajan formulaa. Ja se oli jostain jonkun sponssi sitten saanut, ja, tai ei mitään jonkun, se oli Tetra Pakki, iso firma, Suomen yksikö, ja ne osti sen auto, ja sitten tietenkin siinä taas, kohtaa taas tehtiin virhe, että ostettiin se auto, millä Jykä ja Häkä oli voittanut SM, mutta se rupesi olla aika vanha siinä kohtaa, kun se meille tuli. Ja sillä ajettiin, niin kuin, ajettiin SM ja joku yksittäinen Ruotsin kisa ja VM. Oltaisiko me käyty Zandvoortissa kerran kokeilemaan yhtä kisaa, mutta SMS, mä olin kuitenkin kolmanneksi pääsin, että sillä oli ihan kuitenkin hyvä taso, että siellä oli ihan jonkunnäköisiä kuskeja kuitenkin, Mankosta ja Leivon Tonia ja Hervan-Pekka, en muista ketään kaikkea. Salo voitti silloin ja Perä oli toinen ja Kurkisuonen Perä mä olin kolmas. Rinnalla tuli Hankki, taisi olla siis neljäs vai viides. Ja tota, sitten... Ja vuosi sitten, oli joku 80 ja... 88. 88. Ja tota, siis siihen nähden, että meistä ei kukaan tiennyt siitä autosta yhtään mitään. Ymmärtänyt, me mentiin vaan ja ajettiin. Mä kävin rataleiman ajaa ja keskiviikkona sitten Ahvenista oli, kun siellä oli se keskiviikko reenipäivä, niin treenejä, mä menin niin jumalattoman kovaa sillä. Mä olin ihan sairaan nopea, kunnes Salo, mikä tuli mun ohi ja katosi kolmesmutkas maisemaan, mä tajusin, että meillä voi mennä noinkin lujaa. Omasta mielestä meni kuin fangio, mutta tota, ei se ihan ilmeisesti ollutkaan vielä siinä kohtaa. Mutta olin mä sitten niin kuin, siinä kisassa kuitenkin vähän sai vauhtia. Mä olin kolmantena niin kuin pitkästi takapäästä katosi pitoja, mä ihmettelin, mikä tapahtuu ja rengaspäin. Siellä oli, siihen aikaan oli säädettävä takavaaka, niin se oli itsestään päässyt kääntyä jäykälle ja mä tajunnut sitä. Ja mä kuitenkin viides siihen kaskin kisassa sitten, että käytännössä yhden päivän harjoittelulla. Että... Joo, siis Ahvenistahan vaati, hieno, mutta vaativa rata, että mäkin muistan sen ekan kisan kyllä hyvin, että muiden perässä sitten oppi ajamaan, että katsotaan, tuosta voi pitää noinkin kovaa saakeli. Joo, no, mutta Mika, Salon Mikan perässä oli huono opetella, kun se oli kolme mutta se karkas. Se oli mennyt niin kauas, että ei yltänyt. No, mutta sehän oli vissi, oliko se vähän harjoitellut kumminkin? No siis se oli vuoden ajanut ja niin. Sitten se auto oli aika nopea, että sehän voitti sinä vuonna kaikki SM-t, PM-t, EM-t, ettei Schumacheri. Siis niillä oli tiukkoja kisoja, mutta se voitti kaikki. Joo, se oli ihan joo, aika suvereeni sinä vuonna, kyllä oli jo Salo. Oli. Että... Säätyy Mikakin saada tänne juttuun, niin se saa kertoa kanssa, että oliko se niin, mistä johtui, että se oli niin suvereeni. Että oliko se no pari... mä voin kertoa, siinä oli kolme asiaa. Nämä järjestyksessä, siinä oli uusi Swift, joka oli nopea, siinä oli hyvä moottori siinä, ja kolmas, joka ehkä kaikista iso, se ajopiru kova. Joo, kyllä. Et sateella sille kerkesi. Itse asiassa se oli sillä, että se oli ainoa, joka Suomessa sen meinas voittaa, että mä sain sen just niin kuin maaliviivaa kiinni sateella, kun mä jäin rinnelaterin hanskin taakse, se peittelee aika monta kierrosta, että niin kuin sateella sai sen just maaliviivaa Lahmenistoon kiinni, mutta ei kuivalla kukaan kerännyt, niin kuin ei mitään jakoa ollut sille niin kuin Suomessa täällä, että se voitti meni ihan maisemaan, että kyllä se niin kuin ajokin tosi kovaa. Ei tarvitse selitellä näin vanhana, että jos mulla olisi ollut samat laitteet, niin mä olisin voittanut. Pikkasen pitää aina selitellä jotta vielä. Joo. Se auto on ollut suola. Kyllä se niin kovaa veti sillä, että ei tarvitse siinä kohtaa. Joo, ja kyllähän ne teki hyvää tulosta sitten niin kuin nämä Jykät ja Mikat ja kummatkin Mikat. Et yksi vuosi ne sitten harjoitteli Englannissa sitä kolmosta ja sitten seuraava vuonna ne oli ihan suvereeneja. Mä muistan, kun Salolla ja Häkille, ne meni vähän pieleen se eka kausi. Ja Häkä tuli, sitten oli motormekissä, missä mä olin hommissa, missä tehtiin niitä Fiat-uunoja ja Pemaret rakennettiin arpeasi. Ja Maxin toi Pajan, niin Mika tuli sitten sinne kerran kahville juttelemaan. Oli vähän niin kuin silleen, mitä helvettiä pitäisi tehdä, että kun ei oikein nyt tule niin kuin silleen tulosta. Mä sanoin, että ensi vuonna sitten hankitte vaan parhaat autot, nyt sä osaatte radat, niin ei teillä ole mitään hätää. Pitää vaan kalustolla semmoinen, millä voi voittaa. Sittenhän ne olikin Mika-Mika-sarja. Joo, mutta mä voin aina sitten lohduttaa, että kun Mika tuli sinne meidän Audella ajaa, niin sitten se ei kerennyt. No niin, että kumpi? Mika ei kerennyt. Okei. Okay. Mutta ei mulla ole mitään ongelmaa tunnustaa, että kumpikin Mika oli oikeasti aika sairaan nopeita. Joo, hyvin. Ei sitä huonolle ei hävinnyt. Se näytä on muistaa. Se ei lohduttaa ehkä just oikein, että jos hävii huonoille, niin sitten harmittaa, mutta ei no. Hävinnyt tosiaan huonoille ja... No miten sulla? Sitten, niin, sano vaan. Peräkin oli kuitenkin ajanut jo pirun monta vuotta siinä kohtaa, kun se, että Perä on sen verran vanhempi, että ei hävitty huonoille.
Joo, ja Perällä oli, eikö silloin, ja sä ajoi niin kuin rataa kokemusta silloin paljon, kun sä oli ajanut näillä rata-autoilla? Mineillä jollain, joku supersaloni jotain, ja en mä sitä ihan tarkkaan, mutta niin kuin, Perällä oli kans uusi Reinhardi silloin, ja meni ihan hyvin. Joo, kyllä. Ja osasivat säätää, tietysti sehän on yksi tärkeä, että sä osaat käsitellä niitä autoja, säätää ne autot, että sä, siinä mä muistan ainakin aluksi. Niin. Meillä ei ainakaan mitään säädetty, me vaan törkättiin menee. Joo, mutta se on aika tärkeä. Sitten kun tulee, sä tiedät itsekin, että varmaan isoskin autoissa, että sitten kun tulee kokemusta, niin kyllä sitä aina hyöty on, että ei tarvitse turhaa sompailla sille tietää, mitä tekee. Että ekana vuonna on niin kuin huulipyöreänä, että jaha, mistä käännetään ja mitä käännetään. Ja jousipaineet mitataan. Okei, mitkä ne semmoiset on jousipaineet? Joo, ei mene mitään tuommoisia. Me vaan vedettiin silloin ekana vuonna Fordilla. Että Kyllä. Aiotko koskaan siipiautoja siis? No siis, mä ajoin se seuraavan vuoden Formula Opelin Euroopassa, se oli semmoinen, niin kuin, siinä meidät kokemattomat höynäytettiin Pikko Trubberin Ruotsista, ja eihän niillä tiedänyt mihinkään niillä vehkeillä, että niin kuin, mun mielestä mä ajoin Spaassa elämäni aika jo parhaan omasta mielestä täydellisen kierroksen, ja mä olin 14 aikaa jos 59, ja, mutta silti oli kärkeä kuin 2.5 vai 3 sekuntia. Niin se oli aika rajuja eroja niissä vehkeissä. Sillä se oli Peter Osmundin tiimin kaveri, oli seuraavan vuoden Derek Bellin tiimissä, niin EM2 vai 3, niin mä olin sitä 70 tiimin kaveri nopeampi. Niin oikeasti omassa mielestä 1, 2 tai 3 täydelliset kierrokset, mitä ikinä ajoi. Ja siltikin oli 2.5 vai 3 sekuntia kärkeä, se oli ihan synkkä fiilis. Ja kuitenkin 40 autoa yli oli, jäi taakse vielä. Ne oli ihan valtavia ne erot niissä laitteissa siihen aikaan. Oi, ja siinä on sen neuvo justiin mestareilta, sä itsekin niitä neuvoi, että kyllä sun pitää, niin kuin, tärkeää on, että sä pääset niihin parhaisiin tiimeihin. Niin paljon pitäisi olla sitä fyrkkaa. Et kun luulee aina sille itsekin, monihan on mennyt sillä just, kun ei ollut rahaa, niin mennään mihin pystytään meneeksi niin. Sitten siellä on paljon hyviä kuskeja, niin että se voi antaa eteen siellä kyllä yhtään. Ja tänä päivänä se on niin kuin suomalaisittain valitettavan hankalaa, että meillä nytkin yrittää muutamia kavereita uraa rakentaa, mutta niin kuin jos ei se pinkka ole kunnossa, mitä tarvitaan siihen, että voit sanoa, että sanoisit, kun riittää, ja sitten kun loppuu, niin soita sihteeriä, että laitetaan lisää. Ja parhaisiin, nimenomaan parhaisiin tiimeihin, ja niitä pitää tietää, että sulla on sitä riittävästi, että saat sen palvelun. Sä voit ajaa niissä 2, 3, 4, 5 tiimeissä, 6 tiimeissä, häntä päätiimeissä, niin pirun vaikeat sieltä on. Ja oikeat taustahenkilöt, jotka tuntee sieltä. Jotka tuntee niin kuin isojen tiimien, jos puhutaan formula-urasta, tuntee F2, F3 ja ykköstiimien tärkeitä henkilöitä. Se on vaan pirun vaikea täältä tänä päivänä tulla. Joo, ja tänä päivänä ei ihan samalla lailla mennä silloin, kun mä muistan, niin voisi jutella just mitä Keke ja Jussi juttu, Parisaaren Jussi juttu, että niin kuin, voisi mennä duuniin talliin. Että kyllä se niin ammattilaiset duuni on, että siellä on miehet kun tekee ja kuskit kun ajaa. Että kyllä sinun pitää vaan olla se fyrkka siellä mukana ja sponsorit kunnossa. Ja jos sanot just niin, oma lompakko pitää olla hyvässä kunnossa, että kannattaa. Joo, ja, sitä, ja se summat on niin älyttömiä. Että me ollaan niin pieni maa, että pitää olla paljon, kun ei täältä mitään firmaa ainakaan kovin herkästi saa kukaan mukaan. Kun ruvetaan puhua miljoonista, niin se on vaan valitettava totuus tänä päivänä. Niin, sehän onkin sitten se yksi kysymys tässä, kun tulee tähän piinapenkkiin, että miksei sinusta tullut Formula 1-kuskiin. Mä olen esitetty kaikille, niin kuin itsekin jo pohdin sitä, niin rahastahan se vaan oli kiinni. No mä voin sanoa, että, niin kuin, että meillä oli rahasta, mutta mä en usko, että mä olen riittävän hyvä oli formulalla. Tuurinkaarilla, kooppiautolla mä olin niin kuin, ketä vastaan tahansa uskalla lähteä, tai siihen aikaan olisi uskaltanut lähteä. Ja tuli kokeiltua, kun mä kävin Mersulla ja DTM-testit ja ei mun tarvinnut hävetä. Mä Jörg van Ommeni, Mersun kuski ajopohjaaja, niin mä hävisin sille kympän Hockenheimissa ja silloin oli uudet renkaat ja mulla oli käytetyt ja saderenkaat. Ja sitten kun se oli niin samoin, mä olin kympän nopeampi. Mä olin 20 kierrosta ja jännitti niin pirusti, että ei se ollut mikään ongelma, mutta ei mulla ole mikään ongelma. Mä en ollut varmaan riittävän hyvä formula.